Jarru kolme oikein vasen nopea sisältä kirnaa vähän suppuun. 100. Vasen loiva asfaltille 120. Sur gauche 130 bon et gauche 130 bon cours de mini 180 mètres devant ta gauche 80. Oikein niille miinus. Jatku oikein 5. Heti vasen 5, kirraa, pidä heti oikein 2. Jatkuu nyt vasen 5, älä penkka! Jatkuu oikein 6, pitkä aukeen vähän ura! Mini 40 mètres gauche 120, 30 mètres droite 118, 50 mètres gauche 110, long tard, tenir! Takes keep right into the crash short one right plus tights and five left plus opens low takes three plus up